Mitä kummaa tuolla tapahtuu? Olkaa lapset hiljempaa. Lattialla on kamala sotku. Joku voi kompastua ja loukkaantua. Joku kompastui ja loukkaantui. Voi sentään. Onneksi jäit henkiin. Kuulkaa lapset, eiköhän siivota vähäsen. Mutta äiti, me leikitään nukkia ja dinosaurusta. Voitte jatkaa leikkiä, kun olette siivonneet. Jyri kaiken on sotkenut. Ihanko totta? Onko tämä Jyrin kaunis kukkamekko? Leijo! Ehkä jokunen tavara on minun. Selvä. Minä autan Jyriä raivaamaan ja äitipossu voi auttaa Pipsaa. Voidaan kilpailla. Tytöt vastaan pojat. Hyvä ajatus. Katsotaan kumpi joukkue voittaa. Paikoillanne valmiina. Hus! Olemme voitolla! Turha luulo! Noin! Oho! Joku vinkaisi. Nalle! Minä olen etsinyt sinua. Pian nyt, Pipsa. Laita Nalle lelukoriin. Noin! Sitten kirjat. Kivaa! Tämä on kiintoisa kirja. Dinosaurus! Aivan niin. Kirjassa seikkailee dinosaurus. Tämä on Tyrannosaurus Rex. Tyrannosaurus Rex, Rex! Tismalleen! Oho, tämä on Brontosaurus. Brontosaurus! Oikein! Ja tämä on Triceratops. Triceratops! Mainiota, Jyri! Jyri ei tykkää lehtisalaatista. Oi sentään! Täytyyhän täältä Jyrillekin jotain löytyä. Maistuuko kurkku? Jyri ei pidä kurkusta. Eikä lehtisalaatista. Eikä tomaateista. Kuulehan, Jyri. Onko sinulla suosikki kasvista? Suklaakakku! Hassu, Jyri. Suklaakakku ei ole kasvis. Ehkä Jyri pitää kasviksista, kun niistä sekoitetaan maistuva salaatti. Oho. Tuoretta kurkkua, salaattia ja tomaatteja. Ensin ne täytyy pestä. Pipsa ja Jyri auttavat mummipossua kasvisten pesemisessä. Nyt ne ovat puhtaita. Mummipossu on sekoittanut kasviksista salaatin. Ukkipossu, voitko kutsua muut syömään? Syömään! Mummipossu on leiponut pizzaa. Tässä on salaattia. Se on tehty ukkipossun tomaateista, lehtisalaatista ja kurkusta. Käykää kimppuun! Jyri on syönyt pizzansa, mutta hän ei pidä tomaateista, eikä salaatista, eikä kurkusta. Voi sentään, Jyri. Etkö syö salaattia? En! Jyri, maista edes tätä mehukasta tomaattia. Jyri, tämä on kurkkua. Ukkipossu kasvatti sen itse. Maista lehtisalaattia, Jyri. Se on namia. Hyvä! Nyt hikka meni pois. Pipsan konsti ei näytä tepsivän. Jyri, olet ihan onneton. On toinenkin tapa, jolla hikan saa pois. Ensin hypit 3 kertaa yhdellä jalalla. Sitten heilutat käsiä kovasti. Ja työnnät kielen ulos. Ja nyt suljet silmät ja pyörit ympäri hurjasti. 3 kertaa.
Toinenkaan konsti ei tepsinyt. Jyri nikottelee vieläkin. Tietty! Possun hikka paranee, jos hänet säikyttää. Jyri, se on varma keino. Mutta muista yksi asia. Tämä on vain leikkiä, jonka tarkoitus on saada hikka pois. Muista, että säikytän sinut vaan leikisti. Pipsa, tuo leikki on ihan liian raju. Jyri pelkää. Mutta kun minä yritin vaan lopettaa Jyrin hikan. Jyrin hikka on poissa. Isäpossu tuo mehua. Jyri, jos juot noin nopeasti, voi hikka tulla takaisin. Minä olen isompi kuin Jyri. Minä voin juoda vaikka kaiken mehun. Kiva, kun tulit! Hei, Sulivei. Lotta lammas on tullut leikkimään Pipsan kanssa. Pipsa pitää kovasti Lotasta. Lotta pitää kovasti Pipsasta. He ovat parhaat ystävät. Pipsa, voisit viedä Lotan omaan huoneeseesi. Niin voisin. Jyrikin haluaisi leikkiä. Pipsa ja Lotta leikkivät mieluiten Pipsan huoneessa. Samoin Jyri. Turha yrittää. Tämä on isojen tyttöjen leikki. Juokse leikkimään omilla leluillasi. Pipsa ja Lotta haluavat leikkiä kahdestaan. Minä olen keijukaisprinsessa. Kun heilutan tätä taikasauvaa, sinä muutut sammakoksi. Jyri ei halua leikkiä yksin. Jyri haluaa mukaan leikkiin. Turha luulo. Lotta tuli kylään. Sinun pitää mennä muualle. Jyri haluaisi leikkiä Pipsan kanssa. Hänellä on orpo-olo. Jyri, minä tarvitsen apua. Panen suklaamuruleivät uuniin. Jonkun pitää nuolla kulho. Jyri auttaa ilomielin äitiä leipomaan pikkuleipiä. Hän leikkisi silti mieluummin Pipsan kanssa. Minä olen hoitaja. Pitäisi kai ruveta kuntoilemaan. Niin, pitäisi. Minä aloitan. Sitten joskus. Isäpossu, huijaat itseäsi. Aloita nyt. Älä huoli, isä. Kyllä minä neuvon. No hyvä on. Pipsa, luovutan vastuun sinulle. Voimme aloittaa. Ensin voit ruveta punnertamaan. Helppoa. Hyvä. Noin. Selvä. Siinä tuli jo kaksi. Enää ei puutu kuin 98. 98? Niin. Lapset, tulkaa auttamaan ruoanlaitossa. Minäkin tulen. Pysy siinä. Voit tulla keittiöön, kun punnerukset on tehty. Juu. Yksi. Kaksi. Kolme. Äiti Possu, Pipsa ja Jyri laittavat ruokaa keittiössä. Isä Possu jatkaa punnertamista. Isä punnertaa ahkerasti. Niin. Toivottavasti hän ei liioittele. Käyn katsomassa. 15, 16, 17, 18, 19. Isä Possu, tuo on epäreilua. Lupasit punnertaa 100 kertaa. Tuli kiinnostavaa ohjelmaa. Tuhma isä. Isä voisi kokeilla minun vanhaa kuntopyörääni. Ahaa, tämä näyttää hauskalta. Minä voin pyöräillä ja katsoa telkkaria samaan aikaan.
Mahdoton kapine. En kuule melulta mitään. Tämä oli huono ajatus. Nyt sinä kyllä ryhdistäydyt. Isä kuule, voit pyöräillä minun pyörälläni. Niin, sinulle tekee hyvää haukata happea. Isäpossu lähtee ajelemaan Vipsan pienellä polkupyörällä. Isä, nämä ovat polkimet, nämä ovat jarrut ja tämä on kello. Minä tiedän tuon kaiken, kiitos. Hei sitten. Pipsa ja Jyri, veneessä on pelastusliivipakko. Pipsan ja Jyrin täytyy käyttää pelastusliivejä Ukkipossun veneessä. Ukkipossu on tämän veneen kapteeni. Tämä selvä, kapteeni. Tämä selvä, kapteeni. Kun minä, kapteeni Ukkipossu, jaan komentoja, on syytä totella. Jolleivat ne ole pöllijiä. Kapteeni Ukkipossu ei jaa pöllijiä komentoja. Olin unohtanut sen, kapteeni. Jyri, nosta lippu. Pipsa, soita kelloa. Tämä selvä, kapteeni. Mummipossu, käy ruoriin. Tämä selvä, kapteeni. Täyttä höyryä. Täyttä höyryä. Ehkä vauhtia voisi rahtusen hidastaa. Loisto ajatus, mummipossu. Polttoaine ei saa missään nimessä loppua. Ukkipossu, kova vauhti tuntui kivalta. Kuulehan, Pipsa, kiihdytetään kohta. Tuolla, toinen vene näkyvissä. Ukkikoira on tuonut kerkkokoiran veneretkelle joelle. Ohoi siellä, ukkikoira! Ohoi siellä, ukkipossu! Tervehdys, Kerkko. Tervehdys, Pipsa. Ukkikoira on ukkipossun paras ystävä. On se kyllä ihme ja kumma, ettei tuo purkki ole vielä uponnut. Se on kohta yhtä vanha kuin sinä olet. Tämä purkki kulkee paljon kovempaa kuin tuo sinun ikäkulu kipposi, ukkipossu. Otetaan kisat, mokoma merihurtta. Tulee tappio. Häviät kuitenkin, jokikarju. Pipsan pitää löytää Jyrin piilo. Löytyi! Pipsa löysi Jyrin. Jyri, minä näin sinut liian helposti. Sitten on Pipsan vuoro mennä piiloon. Ykki, kolme. Minä autan Jyriä laskemaan. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, kymmenen. No niin, Jyri, nyt voit avata silmät. Jyrin pitää löytää Pipsan piilo. Pipsa ei ole piilossa pöydän alla. Jyri, oletko ajatellut etsiä yläkerrasta? Pipsa ei ole sängyn alla. Mikä tuo ääni oli? Pipsa ei ole verhojen takana. Taas sama ääni. Mikä se voi olla? Jyri löysi Pipsan piilon. Jyri löysi minut. Nyt on isän vuoro mennä piiloon. Annetaan Jyrille toinen tilaisuus. Jyri, minä en aio nukkua. Pysytään hereillä koko yö ja odotetaan hammaskeijua. Tämä hammaskeiju on myöhässä.
Hammaskeijua ei kuulu. Missä se hammaskeiju viipyy? Mikä tuo ääni on? Onko se hammaskeiju? Jyri, kuuletko sinä jotain? Oi Jyri. Jyri siellä vain kuorsaa. Hän oli niin väsynyt, että nukahti. Jyri ei ole kovin hyvä valvomaan. Mutta minä olen. Minä aion valvoa, kunnes hammaskeiju tulee. Minä en aio nukahtua. Hammaskeiju on saapunut. Mutta Pipsa nukkuu. Tervehdys, Pipsa. Tulin hakemaan hampaan ja tuomaan kolikon. Onpa tämä hammas puhdas. Kiitos, Pipsa. Hyvää yötä. Pipsa, Jyri, herätkää. On aika nousta. En minä ollut unessa. Kävikö hammaskeiju? Ei käynyt. Mitä hän tyynyn alta löytyy? Tuossa olet saanut hammaskeijulta kiiltävän kolikon. Hurraa! Kyllä se uni sitten tuli. No, ehkä se uni tuli ihan vain käymään. Ensi kerralla aion oikeasti valvoa, kunnes hammaskeiju tulee. Isä, onko Jyri oikeasti tarpeeksi vanha? Kyllä hän pärjää. Hyvä on. Mennään sitten. Hei sitten. Lasten ohjaajana toimii rouva Gaselli. Hei. Tässä on pikkuveljeni Jyri. Hei Jyri ja tervetuloa. Minäkin haluaisin yhtä mukavan pikkuveljeni. Niinkö? Minä olen kerkkokoira. Onko tuo dinosaurus? Ei se ole oikea dinosaurus. Dinosaur! Loistavaa! Dinosaur! Dinosaur! Kylläpä pelottaa. Tosi loistavaa. Jyri on minun veli. Hän on loistava. Pipsa on ylpeä pikkuveljestään Jyristä. Sitten onkin aika ryhtyä maalaamaan vesiväreillä. Jyri ei osaa maalata vesiväreillä. Ehkä sinä voit auttaa häntä. Joo, minä olen taitava. Minä opetan Jyriä maalaamaan kukan. Jyri, tänään opetan sinulle, kuinka maalataan kukka. Aloitetaan maalaamalla ympyrä. Ei, Jyri, se on väärä väri. Nyt maalataan kukan terälehdet. Jyri! Minäpäs näytän mallia. Minä olen iso paha susi ja minä syön sinut suihini. Noin ikään. Jep, se oli tosi pelottavaa. Pedro Poni näyttelee metsästäjää. Hän pelastaa Pipsan isolta pahalta sudelta. Olen metsästäjä ja... Pedro on vähän ujo. Nei. Nyt sanot. Karkotan sinut pois täältä, iso paha susi. Ole kunnolla, tuhma susi. Mainiota, Pedro. Rebekka Kani tulkitsee isoäidin roolin. Unohdin vuorosanat, äiti. Minä autan. Näytelmän alussa iso paha susi vangitsee sinut. Näytelmän lopussa metsästäjä pelastaa sinut, jolloin sanot kiitos. Kiitos. Mainiota, Rebekka.
Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa katsomaan näytelmämme, jonka nimi on Pikku Punahilkka. Ensin näyttelijät esittäytyvät. Arvoisa yleisö, sääntöjen mukaan kuvaminen on kielletty. Sitten näytelmä alkaa. Isoäiti on kotona. Kuka tulee kylään? Voff, voff. Minä olen iso paha susi. Erinomaista, Kerkko! Voi sentään. Kerkko ei muista vuorosanoja. Isoäiti, nyt minä sulon sinut kaappiin. Voff, joudut kaappiin. Lopeta. Voit hajottaa tietokoneen. Ja Jyri, muista sinäkin, ettei noin tehdä. Niin, Jyri. Kone voi hajota. Pipsa, lopeta! Anteeksi, äiti. Minä vain näytin Jyrille, mitä ei saa tehdä. Voi sentään. Tietokoneen ei kuulu sammua itsestään. Isäpossu! Isäpossu! Mikä hätänä, äiti possu? Isäpossu, osaatko korjata tuon? Minä laitan ruuan ja sinä korjaat tietokoneen. Hyvä on, äiti possu, mutta tokkopa osaan korjata sen. Voi kiitos, isäpossu. Isäpossu aikoo korjata tietokoneen. Tästä napista se kai sammuu. Ja tästä taitaa syttyä. Isäpossu on korjannut tietokoneen. Hurraa, isä! Niin, tietokoneet ovat erikoisalaani. Isä, pelataanko sitä tietokonepeliä, kivaa kanaemoa? Mene kysymään äitipossulta. Äiti antoi luvan pelata myöhemmin. Hyvä on sitten. Missähän se levy on? Pipsa pitelee letkua ja äitipossu avaa hanan. Tuleeko sieltä vettä? Pipsa ja Jyri hyppelevät kahlualtaassa. Jäätelöä, jäätelöä. Äiti Kanin jäätelökarri tulee. Jäätelöä. Neiti Kani myy jäätelöä hellepäivinä. Äiti, isä, saadaanko Jyri ja minä jäätelöä? No jaa, tänään on kieltämättä sangen kuuma päivä. Saanko minäkin jäätelön? Jäätelö on kaikkien herkkua. Äiti possu, Pipsa ja Jyri. Heikun keikun. Voinko olla avuksi? Saisinko yhden tötterin, kiitos? Tottahan toki, Pipsa. Kiitos. Sama minulle ja yksi myös isäpossulle. Mitä Jyripojalle saa olla? Dinosaurusko. Hässö, Jyri. Se on Jyrin vastaus joka kysymykseen. Tuota, valikoimista kyllä löytyy dinosauruksen muotoinen jäätelöpuikko. Jyri, syö jäätelösi ennen kuin se sulaa. Inoau! Jyri pitää niin paljon jäätelöpuikostaan, ettei hän malttaisi syödä sitä. Kiitos, neitikani. Kiitos ja näkemiin. Jyri, syö nyt se jäätelö ennen kuin se sulaa ja putoaa maahan. Voi sentään.
Jyrin dinosaurusjäätelö suli ja putosi maahan. Älä huoli, Jyri. Voit syödä isän jäätelöä. Hän kyllä ymmärtää. Ehkä Pipsa härnää Jyriä vähän liikaa. Pipsa, oletko kiusannut Jyriä? Yritin vaan opettaa Jyriä ottamaan pallon kiinni. Niinkö? Jospa minä opettaisin teille uuden leikin. Voimme leikkiä sitä kolmisin. Pipsa, ota pallo ja mene seisomaan tuonne. Ja Jyri, sinä seisot siinä. Hyvä. Nyt te heittelette palloa toisillenne ja minä seison tässä keskellä. Yritän siepata pallon. Äiti ei saa palloa kiinni. Ota koppi. Oho, ohi meni. Jyri sai pallon kiinni. Hurraa! Hyvä Jyri, heitä nyt pallo Pipsalle. Hups, uudestaan. Voi, vielä kerran. Jyri ei saa heitettyä palloa äitipossun ohi. Minä voin heittää pallon sinulle. Hups! Hassu Jyri. Minäkin osaan tuon. Oh! Pipsa halusi matkia Jyriä, mutta oli liian iso ja jäi kiinni. Minä onnistuin. Pipsa, tule sinä nyt keskelle. Jyri, sieppaa. Hurraa! Koppi! Jyri, tule keskelle. Jyri, ota kiinni. Ota koppi, Jyri. Ota koppi. Jyri, ota koppi. Äitipossu ja Pipsa menevät neiti Kanin kenkäkauppaan. Päivää, neiti Kani. Päivää, äitipossu. Katsoisimme Pipsalle uusia kenkiä. Punaisia kenkiä. Me löydämme sinulle varmasti somat kengät. Punaiset kengät? Johan. Totta kai, punaiset. Vau! Wow! Uudet punaiset popot. Jyri ja isäpossu pelaavat tammea. Oho, nokkela Jyri. Isä. Minulla on uudet popot. Ne on punaiset. Kappas vain. Punaiset vaan hyvinkin. Äiti, onhan nämä hienot. Tietenkin. Ne sopivat sinulle mainiosti. Jyri, onhan nämä hienot. Kaikki pitävät Pipsan uusista kengistä. Minun popot on niin hienot, etten aio ottaa niitä ikinä pois. Pipsa menee illalla kylpyyn. Hän pitää niin paljon uusista kengistään, ettei ota niitä jalasta edes ammeessa. Pipsa on pannut yöpuvun päälle. Hänellä on vieläkin uudet kengät jalassa. Pipsa haluaa pitää uusia kenkiä sängyssäkin. Pipsa, etkö tosiaan halua ottaa uusia kenkiä pois? En ota uusia kenkiä ikinä pois, äiti. Hyvä on. Hyvää yötä, Pipsa ja Jyri. Hyvää yötä, äiti. Hyvää yötä, isä. Hyvää yötä, isän pikkupossut. On satanut koko yön. Puutarhassa on märkää. Äitipossulla on kumisaappaat. Isäpossulla on kumisaappaat. Jyrilläkin on kumisaappaat. Pipsalla on vieläkin uudet punaiset kengät. Isäpossu ei näe lukea sanomalehtiä ilman silmälasejaan. Tämä on täysin typerää. Minä en näe mitään. Joku on taatusti pannut lasini jonnekin. Muistatko sinä yhtään, minne panit ne viimeksi? Silloin kun en pidä niitä, sujautan ne taskuun. Ne eivät ole siellä nyt. Isä, voidaanko me auttaa sinua etsimään?
Hyvä ajatus, Pipsa. Jos löydätte ne, isäpossun kiukku lauhtuu. Mikä kiukku muka? Pipsa ja Jyri etsivät isäpossun silmälaseja. Pipsa katsoo sanomalehden alta, mutta isäpossun lasit eivät ole siellä. Aha! Jyri kurkistaa television päälle, mutta isäpossun lasit eivät ole sielläkään. Minä luulen, että isä on jättänyt ne ylös. Pipsa ja Jyri etsivät isän ja äidin makuuhuoneesta. Jyri, muista varoa, ettet riko tavaroita. Ei naurata yhtään. Pipsa katsoo tyynyjen alta, mutta isäpossun lasit eivät ole siellä. Oho. Jyri tirkistää isäpossun tohveleihin, mutta lasit eivät ole sielläkään. Ja uusi yritys. Pipsa ja Jyri etsivät kylpyhuoneesta. Lasit eivät ole ammeessa. Lasit eivät ole vessanpöntössäkään. Oho. Tämä on liian vaikeaa. Outs! Tämän omenan sisällä on lisää siemeniä. Niistäkin varttuu omenapuita. Tismalleen. Ukki, ukki. Haluan istuttaa siemenen. Haluatko istuttaa mansikan siemenen? Kyllä, kiitos. Tästä varttuu tulevaisuudessa terhakka mansikan taimi. Kaiva ensin pikku kolo. Tipautan siemenen sinne ja peitän mullalla. Onko sinulla kastelukannu? On minulla. Annan nyt vettä. Hyvä. Sitten odotetaan, että se varttuu. Pipsa ja Jyri odottavat siemenen kasvamista. Ei se näytä kasvavan. On oltava kärsivällinen. Siemenen varttuminen vie jonkun tuokion. Pipsa, Jyri, eiköhän lähdetä. Mutta kun mansikan siemen ei ole vielä kasvanut. Minä haluan mansikoita tiille. Älä huoli, Pipsa. Kun tulet uudestaan, siemenestä on varttunut kasvi. Ja me saadaan mansikoita. Niin. Tule jo, Pipsa. Hei sitten, nukki. Hei sitten, mansikka. Ukkipossu hoitaa Pipsan mansikan tainta. Monen päivän päästä maasta nousee pienen pieni verso. Taimi venyy pituutta päivä päivältä. Eräänä päivänä ukkipossu tekee löydön. Mansikoita! Tuo on kuningattaren puku. Se on tosi nätti. Katso, Pipsa. Tuossa on kuningattaren kultainen kruunu. Vau! Ihania tavaroita. Äiti, oliko kuningattarilla televisio? Silloin ei ollut televisioita. Uskomatonta! Olihan heillä tietokoneet. Ei heillä ollut tietokoneitakaan. Heillä ei ollut mitään tekemistä. Äiti, jos minä olisin kuningatar, haluaisin syödä kakkua joka päivä. Pipsa kuvittelee olevansa kuningatar. Herkullista. Saako kuningatar Pipsalle olla vielä muuta? Saa. Lisää kakkua. Tulee oitis. Tulkaahan sitten. Tullaan, isä. Isä, minä olen kuningatar Pipsa. Kumara, kun puhut minulle. Oho, pahoittelen teidän kuninkaallinen korkeutenne. Oletteko kokki? Olen isänne.
mielenkiintoiselta. Niin, tepäs sen sanoitte. Mikä huone tämä on? Tämä on dinosaurushuone. Dinosaurushuonekko? Juri, täällä on dinosaurus! Missä se dinosaurus on? Ehkä se pujahti piiloon. Minä en näe sitä. Se on varmaan ihan pikkuinen. Itse asiassa se on sangen suuri. Vau! Tuo on ihan oikean dinosauruksen luuranko. Dinosauru! On sinullakin lastenpyörä, Pipsa, koska siinä on apupyörät. Minäpä huristan ilman apupyöriä. Minä myös. Ja minä. Ajetaan taas mäen päälle. Tuleeko sinä, Pipsa? Jospa minä jäisin tänne. Hei sitten. Hei. Pipsa toivoo, ettei hänen pyörässään olisi apupyöriä. Isä, voidaanko me ottaa apupyörät pois? Mutta osaatko ajaa ilman niitä? Luulen niin. Hyvä on, Pipsa. Otetaan ne pois. Isäpossu ottaa apupyörät pois. Oletko varma, että haluat ajaa ilman apupyöriä? Olen minä. Onkohan se hyvä ajatus? On se hyvä ajatus, katsokaa. Ei naurata yhtään. Ei ole helppoa ajaa ilman apupyöriä. Autanko minä sinua? Kyllä, kiitos, isä. Hyvä on. Valmiina, paikoillasi. Hus! Pidä lujasti kiinni. Ole huoleti, et voi kaatua. Näyttää hurjan hyvältä, Pipsa. Muista pitää kiinni. Jatka polkemista. Pipsa ajaa ihan itse ilman apupyöriä. Isä, miksi teit noin? Pyöräilit ikuisuuden ihan itse. Pyöräilinkö? Olet taitava pyöräilijä. Olenko? Osaan minä pyöräillä. Olen oppinut jo. Minä en tarvitse enää apupyöriä. Kerkko, Lotta, Katariina, katsokaa. Minä pystyn jättämään apupyörät pois. Olen taitava. Ukkipossu on nikkaroinut. Tein puumajan. Puumajanko? Jurille ja minulle. Pikkuverhot ripustetaan majan ikkunaan. Kiitos, mummipossu. Kiitos, ukkipossu. Kuka kapua ensin sisään? Minä! Kipua katsomaan! Ennen kuin voin mennä sisään, pitää ottaa kuraiset saappaat pois. Täällä sitä ollaan! Puumajassa ollaan! Jyri, minusta tuntuu, että puumaja kutsuu. Päivää? Kuka siellä? Jyri-niminen possupoika haluaisi tulla käymään. Annatko luvan? Jos hän ottaa kuraiset saappaat pois. Jyri, riisu saappaat. Sitten voit kavuta puumajaan. Kuka siellä? Jyri? Hei, kuka siellä? Täällä on äitipossu. Mahtuuko sinne vielä yksi vieras? Jos osaat sanoa tunnuslauseen, voit tulla vierailulle. Vai niin? Kerrotko tunnuslauseen? Minä kuiskaan sen sinun korvaan. Tunnuslause on isän iso maa. Vai niin? Mikä on tunnuslause? Isän iso maha. Oikein! Isän iso maha! Minusta tuo tunnuslause on typerä. Äiti, muista ensin ottaa kuraiset saappaat pois. Totta kai. Thank you.
Thank you.